No niin, iltaa ja tämä on yhteistyövideo. Et saa yhtään mitään. Sä oot nobody. Ei sua kukaan kiinnosta, ei. Ihaa! Cafe time in the cafe time. Drinking coffee is the good. Drinking coffee in the smile. Smile in the drinking coffee. Oi perse! Saatana! Vittu kai pullo on paskaa. Joo, tämmöstä mä en oo aikaisemmin maistanut tämmöstä. Mä en tiedä tästä yhtään mitään. Paulikin Fretsa!